Olen Hanne Lepokka saamelaisten totuus- ja sovintokomissiosta. Komissiohan asetettiin runsas toista vuotta sitten. Valtioneuvosto saamelaiskäräjien ja Kolttien kyläkokouksen kanssa tuli siihen yhteisymmärrykseen, että saamelaisten, meidän ainoan alkuperäiskansan historiaa, siellä tapahtuneita vääryyksiä ja epäoikeudenmukaista kohtelua, kaikki tämä pitää selvittää. Työmenetelmänä on saamelaisten kuuleminen, eli saamelaiset itse kertovat, ja tämä tieto pitää tehdä julkiseksi, eli totuutta. Tässä ollaan viime viikot ja kuukaudet ehkä enemmänkin vielä pohjustettu, koska tämän komission työn aloittaminen on ollut aika monen juridinen ja asiallinen haaste, mutta nyt on työ päässyt liikkeelle ja päästään kuulemaan ihmisiä ja he saavat kertoa tarinansa. Meidän tehtävä on kyllä myöskin valtaväestölle, eli meille suomalaisille, tehdä enemmän tietoa siitä, että ketä saamelaiset on ja mistä on kysymys. Ja sitäkin me tässä tämän työn yhteydessä teemme. Ja tietenkin siellä loppuraportissa ehdotuksia valtiolle, miten pitää toimia, että nämä kaksi kansaa, saamelaiset ja suomalaiset, eläisivät paremmassa sovussa keskenään. Mutta niin kuin sanoin, totuutta tällä hetkellä etsitään. Aika näyttää, miten se sovinnon teko onnistuu.